Laapotti Moro. Maanantai illan elokuva huumaa taas painetaan ja öö, makeisina löytyy s hässäkkä, bitter grapefruit mix virvoitusjuoma ja sitten tommonen joku marabuun babi vai babli, kumpihan toi nyt on? Babli, se taitaa olla huono näkyy Okei, ja tota, elokuvana on tota, löytyy tuolta Viaplaylta tämmönen kuin Corrective Measures, joku näköinen vankilapläjäys. Näyttää olevan vanha kun on Bruce Willis. Katsotaan, että onko, onko herrasta enää yhtään mihinkään vai onko nämä samaa tasoa kuin mitä nyt viimeiset viisi, 5-6 elokuvaa on ollut. Ei mitään, hyvää elokuvailtaa ja lähdetään painamaan. Moro!